moikka! Tervetuloa kattoon uutta videota. Tämä video ei olekaan normaali vlogi, vaan tällä videolla mä vastaan teidän esittämiin kysymyksiin. Mähän yritin kuvata tätä kuvattaa videota jo muutama päivä takaperin, mutta se ei ihan onnistunut. Rasmus on jo nukkumassa yöunia, joten nyt on paremmat chanssit sille, että tämä videon kuvaaminen onnistuu. Ihan ekaksi mä vastaan muutamaan YouTube-aiheiseen kysymykseen ja ehdottomasti eniten kysyttiin, että tuleeko Petri koskaan näkymään videolla. Ja itse asiassa Petri kerkesi just lähtee, en muistanut kysyä tätä häneltä, mutta mä veikkaan, että mä en tiedä. Lopetitko siis kokonaan niin sanotusti oikeat työt, kun aloitit tubettamaan? Niin kyllä, lopetin 2019 syksyllä irtisanouduin mun lähihoitajan työstä. Kuinka kauan sulla menee editoida yksi video? Riippuu tietenkin, mitä siihen editointiin laskee, että laskeeko siihen sen, että siirtää materiaalit aina siihen pisteeseen asti, että sä oot pistänyt sen videon YouTubeen, mutta jos ajatellaan vaan pelkkää videon editointia, että mä istun tietokoneella, niin riippuu todella paljon. Joskus mä saatan saada videon editoitua 30 minuutissa, mutta yleensä mulla menee joku tunti, silleen näin. Se vähän riippuu. Sitten tosi monta kysymystä mä sain, jotka koski sitä mun toista YouTube-kanavaa. Aiotteko jatkaa Janita ja tytöt-kanavaa? Todella kovasti haluaisin sitä jatkaa. Mulla ei vaan oo ollut pitkään aikaa panostaa siihen kanavaan, mutta se kanava on siellä, se pysyy siellä, se ei häviä sieltä mihinkään. Ja kyllä mä niin kuin aina välillä oon ajatellut, että vitsi, olisi kiva tehdä sinnekin sisältöä, mutta tää mun pääkanava Janita K, niin ihan ehdottomasti työllistää mut 100% tällä hetkellä, mutta kyllä mulla ajatuksena olisi, että se kanava jossain vaiheessa jatkaisi. Mieleenpainuvin seuraajan lähettämä viesti kautta kommentti kautta kirje. Niitä on monia, mutta varmaan niin kuin semmoset mieleenpainuvimmat tai ehkä niin kuin pysäyttävimmät on ollut semmoset viestit, joissa kerrotaan, kuinka sairastetaan masennusta ja muita mielenterveysongelmia ja sitten sanotaan, että tai kiitetään siitä, että mä teen YouTubea ja mun videoiden avulla on jaksettu esimerkiksi nousta sieltä sängystä sinä päivänä ja että on katsottu mun video, jossa mä oon vaikka siivonnut tai tehnyt ruokaa tai jotain ja sitten sen avulla on jaksanut sempata itsensä ylös sängystä ja käymään pesulla ja tekemään itsellensä syötävää, niin ne on kyllä ollut semmoisia pysäyttäviä juttuja, koska en mä ikinä silloin kuvitellut, kun aloitin tekemään YouTubea, että oikeasti mun videoista joku voi saada noin paljon. Paljon maksat itsellesi palkkaa? Mulla ei ole mitään semmoista tiettyä, että maksan tämän verran palkkaa itselleni kuussa, vaan se riippuu tosi paljon siitä, että miten minäkin kuukautena niitä tuloja on tulossa, mutta kyllä mulla on niinku se ollut joka kuukausi tavoitteena, että enemmän mun pitää maksaa itselleni, mitä olisin mun entisessä työssäni eli lähihoitajana saanut, ja siinä oon pysynyt. Oon saanut toteutettua joka kuukausi sen, että joka kuukausi olen pystynyt maksaa itselleni enemmän palkkaa kuin vanhassa työssäni. Eli yli 2000 euroa per kuukausi. Mitä aiot tehdä tulevaisuudessa työksesi, kun et enää kuvaa videoita? Rehellinen vastaus tähän on, että mä en tiedä. Mulla ei ole mitään hajua, mitä mä teen. Jos tää YouTube loppuisi huomenna, niin en tiedä. Mutta mä oon ajatellut sen silleen, että mä teen tätä YouTubea nyt niin kauan, kun mä itse haluan tehdä. Tai niin kauan, kun YouTubea ylipäätänsäkään on mahdollista tehdä. Ja sit vaan täytyy miettiä, että mitä sitten. Mitä kuvaustarvikkeita ynnä muuta sulla on käytössä? Mikä editointiohjelma sulla on ja minkä hintainen se on? Mun editointiohjelmaa kysellään aika monesti, niin mä editoin semmoisella ohjelmalla kuin Wondershare Filmora 9, ja mä oon tykännyt siitä todella paljon. Se on edullinen. Muistaakseni, siis mä en ole ihan varma, mutta 4-50 euroa ehkä vuoden tilaus, ja riittävän simppeli mulle.
ihan nopeasti kuvaustarvikkeet lyhyesti. Multa kysytään monesti mun kameroita, millä mä kuvaan. Niin tällä Canonin G7 X Mark II-kameralla mä kuvaan oikeastaan kaikki mun vlogit. Sitten mulla on nyt tää kamera, millä mä tällä hetkellä kuvaan, niin Canonin EOS M50. Ja tää kamera on semmonen, millä mä kuvaan yleensä just tämmöset höpöttelyvideot. Tai sit jos mä tarvin ulkona, että vaikka tuulee kovasti, niin sit mä otan tän kameran, koska tässä on hyvä mikki. Sit mulla on vielä GoPro Hero 9. Ja sit mulla on yksi tämmönen isompi kamerajalusta. Sitten on tämmöstä pienempää kamerajalustaa. Tää on ollut tosi kätevä. Ja sitten on vielä semmonen Gorillapodin näköinen, mutta ei ole Gorillapodi muistaakseni. Se taisi olla joku feikkiversio. Ja sitten on muutama kuvausvalo, jotka on ihan vastikään hommannut. Siinäpä ne on. Sen verran haluan sanoa tähän kalustoasiaan, että varsinkin jos oot ihan aloitteleva tubettaja, niin sä pärjäät todella hyvin pelkällä kännykällä. Siis tänä päivänä näissä älypuhelimissa on niin törkeen hyvät kamerat, niin siis sä et tarvi ees kameraa, sä voit vlogata tai kuvata videoita sun kameralla, kännykällä. Sitten viimeinen kysymys liittyen YouTubeen. Mä hukkasin nyt sen kysymyksen jonnekin tänne, enkä nyt tähän lähdetään sitä löydä, mutta siinä kysyttiin yhteistyöiden hinnoittelusta, sitä, että hinnoittelenko mä itse yhteistyöt tehtyjen tuntimäärien mukaan vai hinnoitteleekö yritys sen yhteistyön, niin sekä että. Yleensä yhteistyöiden hinnoittelu menee sillä lailla, että yhdessä yrityksen kanssa tai sitten yrityksen edustajan kanssa niin käydään vuoropuhelua ja haetaan sitä sopivaa hintaa, mihin kumpikin osapuoli on tyytyväinen. Ja siis siihen yhteistyön hintaan vaikuttaa totta kai se tehty tuntimäärä sekä sitten saavutettava yleisö, kuinka paljon mulla on seuraajia tai kuinka paljon niitä videoita katsotaan, plus sitten se jo tehty työ tämän kanavan eteen, että onhan mä aika monta vuotta tehnyt työtä tämän mun kanavan eteen, että tää ylipäätänsäkään on nyt tässä tilanteessa tää mun kanava. Sitten siirrytään muihin aiheisiin, ja tää osio voisi olla nyt vaan ihan tämmönen yleistä elämästä osio. Paljon kysyttiin mun unelmista, haaveista, sekä siitä, että missä mä näen, minkälaisena mä näen mun elämän 5 tai 10 vuoden kuluttua. Vähän tälleen tylsä vastaus, mutta musta tuntuu, että tällä hetkellä mä elän sitä unelmaa, koska siis mun haavehan oli pitkään se, että mä saisin olla enemmän kotona lasten kanssa. Kun teki vuorotyötä pitkään, niin se tarkoitti sitä, että monet joulut ja pyhät ja synttärit ja tanssiesitykset sun muut, niin mähän olin töissä. Mä muistan, kuinka monet kerrat mä ajattelin, että voi että kun mä saisin olla kotona, voi että kun mä saisin olla enemmän kotona lasten kanssa. Ja nyt se haave on totta. Ja mä nautin tästä ihan suunnattomasti. Minkälaisena mä näen mun elämän, niin mä en oikein edes oo ajatellut. Musta tuntuu, että mä tällä hetkellä elän niin päivä kerrallaan. Niin silleen, mä toivon, että mulla on kaikki terveitä ja voijaa hyvin ja kaikki on niinku kaikilla hyvin. Aiotteko mennä telttailemaan kesällä ja onko jo jotain kesälomasuunnitelmia? No kyllä mä haluan ihan ehdottomasti lähteä telttailemaan tyttöjen kanssa. Ja sit tossa kun joku aika sitten tytöiltä kysyi, että haluatteko lähteä kesällä telttailemaan, niin vastaukset oli vaan, että joo! Sen enempää ei olla kyllä kesälomaa suunniteltu vielä. Miten sä jaksat just nyt? Ootko onnellinen tällä hetkellä? Tätä kysyttiin useammankin kerran, hieman erillä lailla oli vaan muotoiltu ne muut kysymykset. Ja mä voin todella hyvin ja olen onnellinen. Totta kai mulla on välillä päiviä, siis välillä niitä on vähän väliä ja sit välillä voi mennä pitempi pätkä, että on ihan fine. Mut siis esimerkiksi viime viikonloppuna niin mua vaan otti kaikki päästä, mua ärsytti, mua suututti. Eli ei todellakaan, en sano sitä, että meidän arki olisi vaan yhtä happy, happy, joy, joy, kaikki on kivaa, elämä hymyilee. Mutta siis sanotaanko näin, että se kokonaiskuva on, että kaikki on hyvin. Tosi paljon kysyttiin sitä, että aiotaanko me muuttaa tai muutetaanko johonkin toiselle paikkakunnalle, niin ei ole suunnitelmissa muuttaa tällä hetkellä. Välillä mä haaveilen siitä, että vitsi, tekisi mieli vielä rakentaa toinen talo, mutta tämä meidän tontti on niin hyvä ja mä, niin kun me tykätään tosi paljon asua tällä alueella ja mä olen, että Petri ei varmaan olisi niin innokas rakentaa, niin
Sitten muutama kysymys tuli liittyen mun otsatukkaan, että olenko katunut sen leikkaamista, niin päivääkään en ole katunut. Se on vaan tällä hetkellä niin pitkä, että mä en voi sitä siis pitää, koska mä en sitten näkisi yhtään mitään. Siis tää on kasvanut ihan hurjaa vauhtia, niin sen takia se on nyt ollut jo pidemmän aikaa tuolla sivulla, mutta olen menossa kampaajalle leikkaamaan otsatukan lyhyemmäksi uudestaan. Ainakin kerran vielä leikkaa ja sitten katsotaan, että mikä fiilis on kesällä, että annanko mä sen sitten kasvaa vai mitä. Miten olet noin ihanan positiivinen koko ajan? Tämän tyylisiä kysymyksiä oli useampikin, niin rikon tämän illuusion heti sanomalla, että en mä aina oo. En todellakaan oo. Voin kysyä lapsilta ja Petriltä, niin kaikki allekirjoittaa tämän ihan täysin, että äiti ei todellakaan aina ole hyvällä tuulella, mutta se on ihan ok ja se on ihan normaalia. Ja mä oon puhunut tästä ennenkin täällä YouTubessa, että muistakaa se, että vaikka mä oon tässä videoilla, tää on täysin mua, mitä mä oon näillä videoilla ja mä oon just tämmönen, mutta en mä aina oo iloinen. Mutta nää on ihan tietoisia valintoja, mitä mä tänne YouTubeen kuvaan ja mitä mä täällä näytän, ja ne on ne päivän, yleensä ne päivän parhaat hetket, ne kivoimmat hetket, ne asiat, mitä mä haluan joskus katsoa sitten uudestaan. En mä kuvaa tänne niitä hetkiä, kun me riiellään tai kun mä oon pahalla päällä. Yleensä kyllä mä joskus saatan kuvata, jos mua ärsyttää tai väsyttää. Mutta pääsääntöisesti mä kuvaan ja näytän teille niitä asioita, mitä mä haluan itse muistaa ja mitä mä haluan itse joskus palata katsomaan. Mutta se, että mä en kuvaa niitä riitelyitä, enkä niitä kiukutteluita, enkä niitä mun pahantuulisuuksia, niin se ei tarkoita, että niitä ei oo. Mä en vaan näytä niitä täällä. Sitten ihan muutama tämmönen random kysymys, mihin mä nyt vastaan, kun ne nyt sattu tähän silmien eteen. Mistä teidän keittiön pöytä on ostettu? Se on Ikeasta. Ja sit joku kysyy, että mistä Rasmuksen huoneen matto on, niin se on ostettu aikoja sitten Askosta. Sitten viimeisen aiheeseen, joka voisi olla vaikka lapset ja Petri. Ihan ehdottomasti eniten kysytty kysymys oli se, että halutaanko me vielä lisää lapsia, ja voin vastata, että ei. Meidän lapset oli nyt tässä. Mä oon niin kiitollinen ja iloinen näistä kolmesta ihanasta lapsukaisesta, ja nämä riittää. Sitten todella monta kysymystä oli liittyen Kiian kita- ja nelurisaleikkaukseen ja siihen, että miten Kiia voi tällä hetkellä. Niin Kiia voi todella hyvin, ja nyt tänään, kun mä tätä kuvaan torstai-iltana, niin Kiia oli ensimmäistä kertaa koulussa. Parantuminen tuosta leikkauksesta sujui todella hyvin. Sitten kysyttiin todella monta kertaa sitä, että imetänkö mä vielä Rasmusta, niin en imetä. Mä oon lopettanut imettämisen joulun siinä uuden vuoden tienoilla, niin lopetin imettämisen. Ja oikeastaan ihan vaan siitä syystä, että mulla vaan se maidontulo lakkas ja Rasmus siirtyi korvikkeisiin ihan suoraan kertalaakista, ja se meni tosi hyvin. Sitten useamman kerran kysyttiin sitä, että minkälainen meidän rakkaustarina on Petrin kanssa, niin me ollaan vuonna 2004 tavattu paarissa, ja siitä lähtien oikeastaan ollaan oltu ihan näin. Siis me muutettiin, mä muutin Petrin luo about kuukausi sen jälkeen, kun me oltiin tavattu. Vuostapaamisen jälkeen me mentiin kihloihin ja sitten, no se oli meno. Kiia syntyi vuonna 2009, mentiin naimisiin vuonna 2012, Nella syntyi vuonna 2013 ja Rasmus syntyi nyt sitten 2020. Me ollaan siis Petrin kanssa oltu yhdessä 17 vuotta. Mun ikää kysyttiin monta kertaa, niin huomenna, tai itse asiassa tänään, kun sä näet tämän videon, niin mä täytän 36 vuotta. Mä oon siis syntynyt vuonna 85. No, tää ei liittynyt kyllä nyt lapsiin tai Petriin, mutta menkööt. Tuleeko lapsilla paljon riitoja päivässä? Toisina päivinä tulee, ja sitten taas toisina ei. Siis tosi vaihtelevaa. Välillä musta tuntuu, että ne on aamusta iltaa niin kuin toistensa kimpussa, ja ei mitään muuta kuin riitelyä. Mut sitten taas toisina päivinä, niin eivät riitele ollenkaan. Eli tosi vaihteleva. Sitten Rasmuksen päiväkotiin menosta kyseltiin kans useamman kerran, että meneekö Rasmus päiväkotiin jossain vaiheessa, niin varmasti menee jossain vaiheessa, mutta sen aika ei ole vielä. Mä
aion nauttia, koska Rasmus tulee olemaan meidän viimeinen vauva, niin mä nautin tästä niin pitkään kuin mahdollista. Sitten jossain vaiheessa, jos mulle tulee semmoinen olo, että ehkä nyt olisi aika, niin sitten, ja varmasti ainakin sitten siinä vaiheessa, kun Rasmus täyttää 3, niin sitten viimeistään menee. Kysymyksiä tätä kuvettaa videota varten tuli paljon, pelkästään YouTuben puolella yli 500 ja Instagramissa kans todella paljon, useampi 100. En laskenut, mutta niitä oli todella paljon, joten kaikki varmasti ymmärretään sen, että mä en mitenkään vaan pystynyt kaikkiin kysymyksiin tällä videolla vastaamaan, vaikka olisin halunnutkin. Yritin vastata semmoisiin kysymyksiin, jotka toistu kaikista eniten tuolla YouTubessa ja Instagramissa. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän videon ja toivottavasti tästä ei nyt tullut ihan valtavan pitkä. Moikka!